Se, mistä ihminen tunnistaa, että itse on muuttumassa konttorijombiiksi, niin on ensimmäisenä ajan tajun menettäminen. Yhtäkkiä sitä huomaa sanovansa, että on se jännä, kuinka kuukaudet menee nykyään nopeasti. Nytkö se syksy jo meni? Onko se jo joulu? Sä menetät kyvyn erotella aikaa, kun sä katsot taaksepäin, kun sä teet joka viikko samat rutiinitoistot, viikonloppuisin samat rutiinitoistot. Sä käyt joka kesä kesämökillä, teet samat rutiinit, sä et tiedä, oliko se viime vuosi vai edellinen vuosi, ja sä luulet, että aika menee nopeammin kuin ennen. Oikeasti se ei mene yhtään sen nopeammin, vaan sun aivot vaan kimputtaa asiakokonaisuuksia, ei aikajanalle, vaan aihealueittain. Kun ihmisellä, jolla on valot päällä, niin joka ilta nukkumaan mennessä on sellainen fiilis, että mullahan tapahtuu tämän päivän aikana hirveästi tapahtumia, enempi kuin monelle ihmiselle tapahtuu viikossa.